Hyvää huomenta. Minä olen Lingvacenterin opettaja ja tänään meidän teema on talo. Katso meidän esitys. Sano perässä ja kokeillaan opiskella uudet sanat yhdessä. Piippu. Katto. Ikkuna. Seinä. Terassi. Ulko-ovi. Postilaatikko. Taulu. Lamppu. Kirjat. Kirjahylly. Tyyny. Portaat. Kaappi. Sohva. Lattia. Katto. Kattolamppu. Seinä. Ovi. Yölamppu. Sänky. Yöpöytä. Sohva. Nojatuoli. Lattia. Yläkaapit. Liesituuletin. Mikroaaltouuni. Kattila. Paistinpannu. Hella. Tiskipöytä. Muki. Teekannu. Alakaapit. Uuni. Shampoo. Katto. Peili. Pyyhe. Vesihana. Pesuallas. Suihku. Vessanpönttö. Amme. Matto. Tsemppiä kaikille ja opiskele suomea Lingvacenterin kanssa. Moikka!